Tervetuloa Alajärven Ankkuriton lippuottelun ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Peli päättyi kotitusjoukkuekilpailun jälkeen Oululle 1-2. Ja aloitetaan vaikka kotijoukkueen ykköspalkitun Juho Ihamäen ajatuksilla ottelusta. No tuolta. Lyönyt vähän tyhjää pää, mutta hyvin tapeltiin tänään. Harmittaa vähän toi eka jakso. Annettiin molemmat joukset räpylästä. Ja en mä tiedä, oltiin ton verran ehkä perässä tänään. Minkälaisia ajatuksia omasta pelistä? Tommonen aika perus. Ulkona pallot kiinni ja sisällä sitä sun tätä. Kiitoksia. Pienessä joukkueen pelinjohtaja Markku Hylkilä, minkälaisia ajatuksia? No, mitä tuossa kollegan kanssa muutama sana vaihdettiin, niin tänne tultiin, että ei ollut ainakaan liian kovatasoinen peli, mutta oli kovin jännittävä peli. Että tämmöinen varmaan aika tyypillinenkin, mitä se voi kauhean alussa olla. Että ei ollut kyllä oikein, kun tai puhun omasta puolesta vaan, niin meillä ainakaan tekeminen kovin laadukasta sisällä. Ja ulkonakin oli niin kuin petrattavaa, ei saatu heittoja kiinni, heiteltiin joku harhaheitto ja joku juoksukin taisi tulla räpylästä, että semmoista, en tiedä oliko sitten pitkään odottelun jälkeen, kun ei paljon harjoituspeliä keväällä pelattu, niin semmoista liikalatautumista, että se ei sitten näkynyt sellaisena hyvänä otteena tuossa, mutta nehän aina kaikista parhaimmat kasvattaa ja tuo fiilinki ja semmoiset, että joudutaan oikeasti vääntää, ei ole helppoa, niin voisin kuvitella, että loppuviimein niin tuosta saatiin vaiheiden jälkeen voitto itselleen napattua ja se, että voidaan pelata paljon paremmin, niin on aika hyvät lähtökohdat mun mielestä huomiselle, että saa aika nöyrin mieli olla ja miettiä, että mitkä asiat ehkä tämä vaikutti siihen, että ei ollut parasta meitä ja, tai hyvääkään meitä ja huomenna sitten uusi päivä ja voidaan pelata paremmin ja taistella taas voitosta, niin eteenpäin. Petrattava on paljon, mutta voitto tuntui kyllä oikein hyvältä tuossa lopussa. Onko teillä nyt sellainen kokoonpano kasassa, mitä on ajateltu? No, meillä on 15 pelaajaa tuossa mun mielestä, jotka tasapäin taistelee niistä 12 pelaajaa peliajasta. Että siinä oli Kolehmainen, oli tänään flunssainen, vielä Toipilas, niin ei kerta kaikkiaan voinut häntä laittaa kehiin, että on meidän runkomies tuossa ja katsotaan, että tuleeko hän huomenna sitten kehiin, mutta että niin kuin sanoin, että 15 miestä siinä tulee tasaisesti meillä kuitenkin pelaamaan ja semmoista reserviä pientä siitä löytyy. Ketä vastaa huomenna on kehiin? Me ollaan alavuudella. Kiitoksia. Kiitos. Kotijoukkueen pelijohtaja Juha-Matti Jaatinen. Miten sinä näet tämän päivän peli? No, aika samaa, mitä tässä on puhuttu. Alakopelin molemmilla sisällä vähän semmoista hätäilyä ja paloja tuli. Ja siinä mietittiin, että tuleekohan tästä peliä ollenkaan. Mutta kyllä sitten jonkunlainen tuli, mutta ei se sisäpelin taso ollut mikään kovaa. Että alkopelissä oli niin kuin mun mielestä molemmilla porukoilla vaiheet oli ihan hyvääkin se. Itsellä tuntuu. Tuo toinen jakso oli niin kuin sillä hallinnassa ja eka jakso harmittaa ne pari sieltä, mutta saatiin nyt tämmönen kauhean aloitus, että pitkä kotarivääntö ja kaveri pinnan parempi ja ihan pelit jatkuu tästä ja ei ole oikein mitään lisättävää. Vähän on ladattu paljon tietenkin kauteen ja sitten eka peli nyt vaan vähän huilataan ja sitten treenataan ja pelataan. Selvä. Ei mulla muuta. Kiitoksia teille ja kiitos. Päättää lehtitilaa.